Jussi Oikarainen, joka oli meidän lukion ekan luokan psykologiaopettaja. Oli aika siis omalaisensa tapaus. Siis se on jollakin tavalla mulle muodostunut sellaiseksi parhaaksi, kirkkaammaksi esimerkiksi, mitä tapahtuu silloin, kun opettaja on aidosti kiinnostunut ja innostunut sekä siitä opettamisesta että siitä omasta oppiaineestaan. Ja yksi osa syy siihen, miten mä päädyin loppujen lopuksi monimutkaisen kautta akateemisiin hommiin, jossa mä olin ennen tätä nykyistä pestiä, niin johtui siitä, että mä innostuin niin paljon siitä niin kuin psykologiasta ja ihmismielestä. Ja vaikka mä päädyin sitten opiskelemaan filosofiaa, niin jotenkin se niin kuin Jussin innostus sitä tavallaan niin kuin ihmismielen saloja kohtaan oli niin kuin muutaman muun vaikutteen ohella niin kuin yksi keskeisimpiä asioita näissä käänteissä. Ja hän oli myöskin siis semmoinen niin kuin todella vaikuttava haamo, että kun hän sitten meidän kaikkien suureksi suruksi siirtyi sitten kakkosluokan alussa toisia lukioon opettamaan, niin me tehtiin sitä abivuonna semmoinen Jussin ryöstö, jossa me mentiin sinne Toppilan lukioon ja kolkattiin siellä, pantiin se auton takakonttiin ja ajattiin se sinne meidän abijuhliin lavalle. Ja tietysti tämä kolkkaamisosio toteutettiin videolla, jossa välttämättä, tai että saatiin käyttää stunt-henkilöitä myöskin niin kuin mukana, mutta sitten lavalle saatiin sitten talotettua oikea juhlakalu. Ja on siis ollut tosi iso vaikutus mun elämään niin kuin vieläkin sieltä 16-vuotiaan nuoren elämästä. Ja mun mielestä niin kuin hän osoitti niin kuin loistavasti myöskin sen, että silloin kun opettaja on aidosti kiinnostunut siitä itse niin kuin opetustyöstä ja siitä, niin kuin tilanteesta ja sitten siitä asiasta, mitä hän opettaa, niin se innostus ja se valovoimaisuus se tarttuu. Sillä tavalla, että mä luulen, että mä en ole ainoa ihminen, jonka elämää hän on vaikuttanut pysyvästi.